tänään käymään läpi, miten käytetään Mempu Orbital Strike modia ja myös serveriversiota siitä. Ensin, kun sä oot maailmassa, niin teet komennon kive F. Sitten sä voit valita, että minkälaisen sä haluat. Ala ensin nukeella. Sitten sä valitset määrän. Sä saat tämmösen phishing rodin, jonka nimi on Nukeshot. Nyt sä voit tähätä mihin vaan kohtaan, painaa sitä, niin se aktivoituu. Sitten sä voit rikkoa sen nopeus, jos sä haluat. Sitten se räjähtää. Sitten, jos sä teet give F ja valitset tabin, tabi 1, eli siis 1, eli yksi semmonen. Sitten sä voit ampua sen valitsemaan paikkaan. Että se posahtaa ja se menee ihan pohjalle asti. Ihan pohjalle. On Stasis. Tähän voit panna ensin määrän, mä haluan 1, ja sitten koordinaatit, että minne sen haluat. Näin. Mä haluan sen tähän koordinaattiin. Nyt mä oon täällä. Joo. Sitten sä voit tämmöstä kiveä F. Wolf. Numero ja määrä. Ei se kuinka monta koiraa. Ja kun tää right-klikkaa, niin se spawnaa sen määrän koiria efekteillä nopeus ja strength sinuun. Sitten jos olet kiveä Railgun suoraa 1. Sitten sä voit valita koon. Mä otan nyt numero 3. Sitten mä voin ottaa itselleni, kun tässä on lammas. Ja nyt mä voin tähtää. Ampua sitä tällä Railgunilla. Sitten se ampuu tuon. Niin. Ja sitten seuraava on Craft R. Crafting is disabled. Eli siis se on all settings. Mitä täällä on tää? Täällä on esimerkiksi bänniä ja näitä mä oon näyttänyt recipe. Ja jos tähän panet true, niin recipe enabled. Craft F R on resepti. Kun sä näet, tuossa on tuo resepti. Ja sit sä voit craftaa sen craft F ja numerolla. Ja jos sä niinku craft F nuke ja sulla on resurssit siihen, niin se craftaa se sulle. Sitten on taas O-settings. Band duration väli 10 D, 10 days. Sitten tehdään yläviiva O-settings ja sitten tähän voi vaihtaa myös dead sound rangein. Tää on myös 10 blokkia. Joo. Sitten on dead sound ja tänne voi panna vaikka dead sound 30. Mä en tiedä mikä se on, mutta silti. Ja sitten proximity range on 30, niin 30 blokin päästä voi niinku chattaa tai käyttää chattia. Ja nyt sitten mä aion kuolla. Noniin, nyt jos teet komennon deadpan, niin jos sä paat sen truelle, mä otan itselleni nopea vähän instant damage potioneita. Heitän nää itteni. Sitten saat bännit 10. Ja sit sä oot revaivattu 10 päivän päästä, niin kuin sä varmaan huomaat. Niin mä tuossa chatissa lukee you have been revived. Orbital strike. Tai vaan strike.
Mä panna nuke, crosshair, läpi, size 30. Toivon, että tämä toimii. Mutta nyt sen koko voi vaihtaa tästä, että tuo on läpi 30. Ja tähän on läpi 100. Oota, mikä on maksimi? 10, ei se. 30, 31, 35. 32 on maksimikoko Stabille. Mutta sen voi myös panna johonkin 3. Mutta se näyttää aika samalta, mutta se on jotenkin erilainen. Niin tätä voit tehdä Orbital Strike ja Nuke. Nyt tätä voi vaihtaa, että jos sä käytät 10, se on kai tää normaalikin. Se on noin tuon alueen. Sitten jos sä menet tänne, kauemmas nyt, ja mä paan sen vaikka 32, niin se on hyvin paljon isompi kooltaan. Sen takia siinä menee enemmän aikaa. Joo, tässä oli Orbital Strike modi yksin pelissä. Tää on se Vempu Orbital Strike modi. Ja sitten tää on se Tämä on sitten taas se, mikä toimii mulla servereillä. Mä oon vaihtanut versiota Forkelle, mutta tuo oli Fabricille, tää on Forkelle. Tässä on tekijä. Niin, nyt tää toimii niinku triggerinä. Eli tää on niinku, miksi se nyt otas, mutta Craft Togglea voi justiinsa panna set 0 ja silleen, ettei. Joo, eli tää toimii serverillä parhaiten. Function, niin sä näet, täällä on paljon näitä. Kannattaa ensin keskittyä näihin kiveihin. Täällä check function load. Näitä ei tarvii mitään. Sitten jos mä näytän sulle ton Stabi 1. Mä nyt ensinkin otan itselleni ton 2, 3. Niin Stabi Power 1 on tämmönen Stabi noin tohon asti. Stabi Power 2 on Deep Slate asti. Ja Stabi taso 3 on Bedrocki asti. Jop. Ja sitten jos sä paat AIM, jos sä paat alaviiva 1 alaviiva AI. Mikä se on? AIM alaviiva 1 alaviiva inf. Jos sä paat inf, niin se on lopputon, se ei ikinä hajoa. Sitä voi spämmiä näin. Sitä yhtä ei voi sitten, jos otat vaan yhden niistä. Jop. Sitten voit tehdä taas function. Sitten on nukee. Jos siinä on aimi, niin se on tähtäävä. Sitten jos siinä ei ole aimia, niin se menee suoraan. Tää on nuke taso 3. Nuke 1 aimi. Joo. Niin tässä oli nuke noin iso. Ja tässä on sitten nuke 1. Että näissä on hyvin iso niin kuin koko ero. Joo. Sitten jos sä taas paat function, Cinematica nuke aimi. Niin kuin sä huomaat, se varoittaa, että tää voi lagaa. Mun tietokone ei ainakaan kestä tätä. Mutta tää on tämmönen monikerroksinen ydinpommi. Näyttää kyllä kaukaa paljon paremmalta, että joo. Tää on semmonen aika cooli. Jos itse sanon. Tää on myös super iso. Sitten sä oot crafting tablein. Ja sä katot sinne tänne. Niin nää kaikki voi craftaa täällä.
mutta sitä Cinematikaa ei ole, koska se on niin vaarallinen. Kaikki oma reseptinsä. Sitten jos me tehdään taas tämä. Mutta nyt me tehdään list. Niin alt-charkis on tuo. Sitten voidaan tehdä trigger, nuclear toothcase. Noin. Tää avaa tämmösen menun. Sitten sä voit lisätä charken. Stabi tähän. No niin, nyt se on asettanut, että tähän tulee stabi. Nyt mä voin asettaa samalla avata tämän charke. Tähänkin stabi. Ja sitten vielä tähän stabi. Ja sitten tän noin keskelle. Niin sitten mä paan vaikka Nuke 2. Sä avaat tämän. Täällä voi poistaa niitä. Ja sitten sä voit painaa launch. Ding. Kaikki nuo aktivoituu samaan aikaan YKK. Että se Nuke aktivoituu myös. Nyt täällä voi valmiiksi ladata niitä tiettyihin koordinaatteihin. Joo. Tässä taisi olla tämä koko modi. Vielä varmistan. Joo, tässä on kaikki. Toklemessake 0. Joo. Mutta olikohan tässä nyt kaikki? Mä vielä tarkistan. Joo, tässä oli kaikki, niin. Nähdään sitten seuraavan videon parissa. Korikokki täällä ja heidoo!